Niin tähän alkuun suuret kiitokset kaikille, jotka kommentoi tuohon viime karting-auton videoon, että miten me voitaisiin kokeilla, että me saataisiin se oikeasti toimimaan, koska tänään kaverit, me laitetaan se toimimaan. Ja huomioikaa sana me, koska myös ton viime videon takia Vile laittoi mulle viestiä TikTokissa. Hän on siis kisannut 2-tahtivehkeillä ja virittänyt niitä noin 15 vuotta. Ja hän laittoi mulle viestiä TikTokissa ja sanoi, että hei, miten olisi, jos hän tulisi tänne paikalle ja me laitettaisiin se auto toimimaan. Niin tänään, jos ikinä, niin mulla on uskoa, että me saadaan toi vihdoinkin toimimaan. Nyt bensan pintaa pikkusen nostettu ja katsottiin neulaa, että se on kohdallaan keskimmäisessä välikössä ja putsattiin se. Siellä oli tyhjäkäyntisuuti oli ainakin tukossa. Ja vaihdettiin 110 pääsuutin sinne, jos se nyt toimisi. Ja me säädettiin myös samalla tulpan kärkeä vähän pienemmäksi, niin kipinä olisi parempi. No niin, pieni tilannepäivitys. Mä oon ollut huono sisällöntuottaja, koska mä en oo paljon kuvannut teille tänään. Tai no, yksi syy on myös se, että Vile on aika hyvä siinä mitä tekee. Koska me saatiin aika nopeasti toi tieliikennekelpoinen karting-auto toimimaan. Se toimii nyt ja me lähdetään tässä vähän myöhemmin tällä videolla sit kokeilemaan sitä ja ajamaan. Mutta nyt kun meillä jäi ylimääräistä aikaa, niin Vile sanoi, että miksei. Kokeillaan pistää seuraavaksi punainenkin toimimaan. Ja onko se niin, että me aloitetaan nyt sillä, että me pistetään tän mustan vanha vakiokaasutin siihen punaiseen? Joo, kaasutin siihen ja putsutaan tää ensin kunnolla, kun on pikkusen löytää. Kokeillaan, jos se toimisi tällä. Koska vaikka tää nyt on mun varaosa-auto näin, niin tossa on ihan toi pitäisi olla toimiva tekniikka. Ja mehän vaihdettiin jo tohon starttimoottori, niin tän pitäisi periaatteessa toimia, mutta me ei saatu sitä nyt viime kerralla toimimaan, kun me kokeiltiin, niin kokeillaan nyt vielä tänään ja katsotaan sit, jos meillä olisi 2 toimivaa karting-autoa. Okei, toinen ei ole katulaillinen, mutta silti 2. Ois jees. Hei, nopea mainoskatko tähän kohtaan, koska tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Carlin kanssa. Tää Carlin diagnostiikkatyökalu ei valitettavasti toimi näissä karting-autoissa, koska niissä ei ole OBD2-porttia. Mut Carli on yhteensopiva suurin piirtein kaikkiin autoihin, mistä löytyy OBD2-portti, joten hypätään nopeasti meidän Audi A6, niin mä voin vähän demoittelemaan, että mitä tällä työkalulla oikein voi tehdä. Nyt kun mä oon kytkenyt Carlin palikan tähän autoon, niin mä avaan tästä Carlin appin puhelimelta ja sitten me yhdistetään auto puhelimeen. Ja nyt kun yhteys on muodostettu autoon, niin täältä me pystytään katsomaan muun muassa auton live-dataa. Tässä pystyy koodaamalla muokkaan autoon eri toimintoja, sitten pystyy katsoa käytetyn auton historiaa. Sitten täällä pystyy lukemaan ja nollaamaan vikakoodeja. Sitten täältä löytyy huollon käsikirjoja ja muuta, jos joku haluaa lähteä esim. Itse huoltamaan autoa tai vastaavaa. Mutta jos me lähdetään nyt kokeilemaan jotain täällä, niin luetaan esim. Auton vikakoodit. Tää on nyt kuitenkin VAG-konsernin auto, niin se on aina yhtä jännittävää lukea nämä vikakoodit. Älä jaksa. Okei, eli Audista löytyy 3 vikaa näköjään. Comfort System 2 vikaa. Ykkösavaimesta on batterit loppumassa ja kakkosavaimesta on batterit loppumassa. Ois voinut olla paljon pahemmin. Ja mitä muuta? Front camera. Temp View Limitations. Mä en nyt tiedä tarkoittaako tää sitä, että lämpöanturis on jotain häikkää. Mut okei, kyllä auto näyttää ihan samaa kuin mitä meidän kotilämpötilamittari näyttää. Tai sit se voi olla, kun tässä autossa ei ole etukameraa, vaan peruutuskamera, niin ehkä se siksi antaa jotain häikkää. Mä en tiedä, mutta search for more information. Ehkä tää kertoo täältä jotain. Katsotaan. Ahaa. Okei, toi oli oikeastaan aika kätsää, että tosta sai suoraan haettua netistä tolla vikakoodilla ja näyttää siltä, että se on etukamerasta kiinni. Ja kun tässä autossa ei oo sitä, niin veikkaan, että siksi se antaa ton koodin. No sit loppujen lopulta tää ei ollut nyt niin paha, vaikka tää onkin Audi. Mut hei, voidaan tosta noin poistaa toi kamerakoodi ja katsotaan miten tää sit menee. Ja noin, koodi on poistettu. No katsotaan vielä tää koodaushomma, koska tää on luultavasti se kiinnostavin juttu kaikille teistäkin siellä. Mä en tiedä paljon tähän Audiin voidaan oikein tehdä tämän koodauksen kanssa, mutta ainakin mä tiedän, että bemareihin pystyy tekemään vaikka ja mitä. Silleen, että kun sä käynnistät auton, niin tossa on Rolls-Roycen logot ja kaikki valon värejä pystyy muuttaa sun muuta. Riippuu totta kai ihan mallista, mutta bemareissa on paljon vaihtoehtoja täällä. Okei, 6 ECUta pystyy koodata. Katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, otetaan näistä yksi menu, vaikka kombi. Ja yksi hyvä juttu muuten, että tää tekee aina backupit, kun on lukenut jonkun ECUn. No niin.
Seatbelt warning on. Se on ihan hyvä olla. Kilometrit tunnissa. Mut sit tässä on vielä 5 muuta menuuta, missä pystyy tekemään juttuja. Katsotaan vielä 1. Okei, mä en lähde näitä käymään läpi teille tässä, koska näitä on aika monta. Mut joo, Carlin skannerin voi ostaa erikseen, jolloin siinä on 14 päivän palautusoikeus sekä elinikäinen takuu. Tai sit jos Carlin appiin hankkii premium-lisenssin, niin sit tää skanneri tulee kaupan päälle. Ja jos te haluatte kokeilla Carlia, niin koodilla EMILINHD saatte 15% alennuksen. Mä laitan vielä lisätiedot tuohon video alle. Ja takaisin yläkertaan. Siis kattokaa muuten tänne tää auton tankkiin. Mä en tiedä oikein mistä tällä autolla on ajettu, mutta tuolla on niinku aika hyvin hiekkaa tuolla sisällä. Pitäis varmaan asialle tähän jotain ennen kuin me lyödään tää käyntiin. No nyt saatiin toinen kaasutin paikalle. Tässä huomaa selvästi mitä työkaluja tän työstämiseen tarvii, mut niin tossa me saadaan toi sähköinen ryyppykin skulaa tässä ja sit katsotaan, että saadaan me tää henkiin. Mä uskon, että se entinen omistaja oli nimittäin käynnistänyt tän tyyliin poralla tai jotain, koska tää oli irti kokonaan ja se on kyllä tällä ajanut jotain niin, ja selvinnyt ilman sitä starttimoottoria, niin veikkaan, että se on silleen käynnistetty. No niin. Mut mä en tiedä muuten miten tää sammutetaan, kun se käynnistyy, kun tossa ei oo avainta, ei mitään, katkaisinta. Se on sitten se neemure. Oota vähän, joo meillä on neutraali päällä, se on ihan hyvä. No niin, hyvät ystävät, me saatiin punainen karting-auto myös toimimaan. Me ei nyt päästy ihan kunnolliselle koeajolle, koska toi kaasutin varmaan tarvitsisi kokonaisen läpikäynnin. Ja sit noissa sähköissä on jotain, että me saadaan se käyntiin vaan suoraan tunkemalla toi starttimoottori akkuun kiinni. Mut tossa olisi niin paljon hommaa, vaan siksi me saadaan toi, joka ei ole tieliikennekelpoinen toimimaan, niin me ei kyllä lähetä sitä nyt tekemään, koska loppujen lopulta toi on vaan varaosa-auto ja myös toinen aihe, jos haluaa vähän eksperimentoida. Tästä lisää tulevaisuudessa. Mutta tärkein juttu on, että me saatiin tämä näin toimimaan ja säädettyä kutakuinkin niin hyvin kuin me voidaan näillä osilla. Joo, tossa voisi olla vähän isompi kaasutin. Vile tossa suosittelee, että ehkä joku 24 millinen kaasutin voisi olla tähän sopiva. Sitten totta kai toi putki. Tuossa voisi olla vähän isompi myös toi paisari, jos ajattelee, että tää on kuitenkin 100-kuutioinen kaksitahtikone. Toi näyttää vähän niinku mopopaisarilta tai jotain vastaavaa. Mut sit tsekattiin myös, että miltä tää variaattorisysteemi näytti tuolta sisältä. Ja se näytti oikeastaan ihan hyvältä, että tuolla on hyvän kokoiset nyt noi kytkijouset, palautusjousi sekä variaattorin rullat just tähän setuppiin. Ja hänen läpi myös kulkee ilma, eli tossakaan ei ollut mitään ongelmaa. Ja mä harkitsen myös suuresti sitä, että mä ottaisin tuoreöljyvoitelun pois tosta, koska se on muun muassa syy, miksi toi sylkee noin paljon öljyä tuolta putkesta. Ja se olisi myös kaiken lisäksi paljon luotettavampi, jos ei olisi tuoreöljyvoitelua. Ja ei se nyt haittaa silleen heittää aina pari prossaa sitä öljyä sinne bensan sekaan, kun tankkaa. Et ei se nyt elämää loppujen lopulta vaikeuta niin paljon, niin mä uskon kyllä, että tuoreöljyvoitelu otetaan tosta vielä pois. Mut nyt hyvät naiset ja herrat, käydään kokeilemaan, että miten hyvin tää liikkuu sen jälkeen, kun me ollaan laitettu kaikki noi viritysosat kiinni. Ja otetaan vielä toi dragi mukaan ja otetaan uusi 0–60. Miten hyvin tää kiihtyy. Joten kypärät päähän, kamerat suuhun ja menoksi. Ja näin. Hyvät ystävät, meillä on hieno aurinkoinen keli. Melkein 20 astetta. Tuulee ihan sikana, mutta se ei haittaa. Meidän uudesta ryypystä vähän. Ai ettien että. Nyt on aika lähteä rikkoon mun selkä. Eli ajaa tällä autolla. Tää siis vakiopenkki on ihan hirveä. Onneksi siihen on tulossa muutos. Tuntuu mukavalta vihdoinkin ajaa pois täältä mun suoralta, missä mä oon nyt ajanut kaikki viime kerrat, kun mä yrittänyt tätä säätää kuntoon. Kattokaa, kun tää kiihtyy nyt. Mä lupaan, että mikään auto ei pysy mun perässä liikenneympyrässä.
tää toimii. Tai no, tää on kaukana mukavasti, mutta tää on niin jees, kun tää toimii. Siis kattokaa näitä kelejä! Se on kesä nyt! Ai että vielä uusi asfaltti. Kuulkaas, tästä ei voi enää päivä parantua. Karting-auto toimii, aurinko paistaa ja uusi asfaltti. Ai. Ui, hieno Audi. Piti juosta sun perään katsomaan. Nyt meni. Sitten alkoi jännittää niin, jos sulla pysähtynyt. Jos hän haluaa istua tässä, niin sano, että... Elvis! Haluatko tulla kokeilemaan? Niin sä oot sit laittanut sehän liikenteessä. Saankohan mä tän kuljetettua jotenkin mukanani? Mahtuu ehkä tonne. Ei. Oho. Okei, lähdetään nyt kokeilemaan, että miten tää kiihtyy 0–60. Testataan taas se dragiin nyt. Ennen kuin me viritettiin tää, niin se oli... Oliko se 10,4 vai 11 sekuntia, kun oli 0–60. Mä veikkaan, että se on vähän parempi nyt, kuulkaas. Ja nyt jalka kramppaa. Tää ei oo niin ergonominen tää ajoneuvo loppujen lopuksi. No tohon ei voi mitenkään luottaa tohon mittariin. Jos poliisit tulee vastaan ja täällä on 50 alue, niin mä en usko, että porukka ajaa 70. Right, eli 10,2 sekuntia oli tän kiihtyvyys 0–60 vakiona. Nyt mä tässä yhdistän tätä dragia ja katsotaan, että parantuuko se aika miten monella sekunnilla. No dragi found. Häh? Noniin, terve taas. Tästä palikasta oli loppunut akku tossa viime kerralla, niin kokeillaan nyt uusiksi 0–60 aikoja. Hei, me vaihdettiin tähän muuten kesäkumit tai kesärenkaat alle. Vaihdettiin pois ne, mitkä ruohonleikkurin renkaat, kun meillä oli tossa aikaisemmin. Ja joo, nää tuntuu kyllä hyvältä nyt ainakin sillä pätkällä, kun mä ajoin tänne. Mut nyt ohjelmanumerossa on yrittää pesee meidän mikä 10,2 sekuntia, kun oli viime kerralla 0–60 aika. Ja mä veikkaan, että me ollaan kyllä lähemmäksi jotain ehkä 5 sekuntia tai vastaavaa nyt tällä hetkellä. Ei ehkä niin vähän kuin 5, mut joku 6 sekkaa ehkä. No ainakin näillä uusilla renkailla pitäisi olla 3. Eli dragi, connect. Come on, tiikeri. Noniin, eli ei muuta kuin hanaa. Tässä on hyvä, kun me mitataan 0–60, 0–100, 100–200, 200–300. Joo, ihan easy. Pitää katsoa, mistä päin tuulee. Okei, ajetaan tohon suuntaan. Myötätuule. Okei, nyt on meidän ikkuna. N, Y, T. Nyt. Toi oli vähän huono lähtö. 8,5 sekuntia. Seitsemän 0,97. Okei, otetaan nyt vielä kerran.
7,87. Se on meidän paras aika tänään. Mut kyllä tossa siis huomasin ihan selvästi sen, että kun pääs korkeimmille kierroksille, niin se vähän jotain pätkii siinä, mut jätkät ja naiset, don't worry. Meillä on jo tallilla uusi isompi kaasutin ja muutakin viriosaa, joka voisi vähän auttaa tähän tilanteeseen enemmän, mutta kyllä me saatiin se 10,2 alas 7,87. Tai oliko se 7, no pyöreästi 7,9, niin on se kyllä aika paljon parempi. Tiedättekö te paljon tekis mieli kääntyä tonne? Ei tänään. Mä en voi muut kuin hattuun nostaa Vilelle, joka tuli tänne auttaa tänään laittaa toi karttingauto kuntoon. Nyt se vihdoinkin toimii, nyt me voidaan sillä ajaa ja nyt me voidaan jatkaa tätä projektia. Eli seuraavaksi me lähdetään kattoo karttingauton ulkonäköä. Lähdetään avaan noin 2 suurta boksia, mitä mulla on tuolla tallissa ja kuulkaas, toi ei tule enää näyttää samalta sen jälkeen. Mut kiitos paljon taas kun olette kattonut tämän videon loppuun asti. Muistakaa pistää peukku, jos tykkäsitte videosta ja me nähdään seuraavalla videolla.